kertaa. Mutta nyt seurataan, kuinka Hannu Hämäläinen juoksee omassa erässään, ja Hämäläinen starttaa sieltä radalta 3 ja tulee ja irtoaa jälleen puolessa matkassa niin kuin Åstrandkin tekee ja menee aivan ylivoimaiseen voittoon, ja esimerkiksi Visa Hongistoon kertyy hurjasti eroa. Ulkoa tulee Simo Sipiläkin sen verran hyvin, että hän tulee tässä erässä kakkoseksi, mutta Hämäläinen tulee voittoon tuultaan tässä valitettavasti yli sallitun, eli on 2,4 myötäistä, mutta hieno on myöskin Hämäläisen juoksu, joten kyllä sekä Åstrand että Hämäläinen tarjoavat tällä aika hulppeita hetkiä satasen finaalissa. No se on juuri näin, tulee hyvä kaksintaistelu, koska he ovat tässä kyllä ihan omaa luokkaansa, ja varsinkin Hannun loppu oli erittäin hyvä, että nyt on sitten, että kumpi pystyy rennompana juoksun finaalissa pitämään. Ja kun puhut viestijoukkoista, niin ei nyt suljeta Ville Myllymäen kaltaisilta nuorilta kavereilta ovea sinne. Kyllä se on rata ja vauhti, mikä ratkaisee, ei niitä nimien perusteella paikkoja sinne jaeta. Sikäli näyttää ihan hyvältä, vaikka nyt meidän luottomies Joni Rautanen loukkaantuneena tämän kesän onkin. Se on ihan totta. Erävoitto on Hämäläinenellä 10.26, myötätuulta siis 2,4 metriä sekunnissa, mutta huikeita ovat ajat. Ja myöskin Simo Sipilä lataa komeasti, samaten Eero Haappala ja myöskin Olli Rantanen, jota kyllä tässä tuuli, vaikka puhalteleekin pikkaisen yli, niin kyllä tässä nähtiin komeita tuloksia.